Hei Ville Virtanen, mitä hei, kuuluu? Mulle kuuluu hyvää, kiitos. Mä tulin nyt esittää sulle 65 kysymystä. Ootko sä valmis? Ole. Mahtavaa. Sun pääosahahmo Kuntonen on pohjoisen pienen paikkakunnan poliisi. Minkä neuvon sä antaisit sille? Puhu tunteistas. Mitä Armoton maa -elokuvan poliisi Lasse Kuntonen sanoisi omille pojilleen? Lasse Kuntonen ei osaisi sanoa paljon. Luulee, että se veisi mielellään ne mettälle. Mikä on parasta sun omassa työssäsi näyttelijänä? Se on kommunikaatio. Entä pahinta? Se on itsekeskeisyys. Mikä on sun lempisana? Rakkaus. No mistä sanasta sä et tykkää laisinkaan? Ota, se on toi hyysätä. Mikä sytyttää sut? Totuus. Mikä lamannuttaa? Syyllisyys. Mikä on sun lempikirosana? Pittu. Kahvi, tee vai jotain ihan muuta? Kahvi. No jos sä saisit valita kenet tahansa merkkihenkilön, kenen kanssa sä saisit juoda kupposen kahvia, niin kuka se olisi? David Bowie. Mitä ääntä sä rakastat? Lapsen naurua. Mitä ääntä sä vihaat? Nalkutusta. Pakkane vai helle? Helle. Pystyykö ihminen mihin vaan se haluaa? Ei. No mitä sä haluaisit? Olla rauhassa. Jos sä olisit räppäri, niin mikä sun nimi olisi? MC Kappeenraiteinen. Mitä ystävyys merkitsee? Se merkitsee sitä, että on mahdollisuus olla vähemmän itsekeskeinen. Jos sä et tekisi työksesi sitä, mitä sä teet, niin mikä ammatti voisi olla? Ravivalmentaja. No mitä et voisi kuvitellakaan tekeväsi työksesi? Sotilas tai poliitikko. Mikä on sun, tai kuka on sun lempisankaritar? On Meryl Streep, vaikka se on faktinen henkilö. Niin. No kuka on sun lempisankari? Hellboy. Millä menneellä aikakaudella sä haluisit elää? 1900-luvun alun Pariisissa, kun ranskalaisessa paletissa tehtiin teos, jonka Nijinsky tanssi ja Picasso lavasti, ja nämä heppulit keksi yhdessä kubismia. No mitä sä tekisit ensimmäisenä tuolla aikakaudella? Keksisin kubismin. Okei, kun sä oot setissä, niin mitä sulla pitää olla ehdottomasti mukana? Kun mä oon, anteeksi. Setissä. Mun sininen marimekkolaukku. Missä sä synnyit? Tapiolassa. Missä haluisit asua? Tukholmassa. Mihin haluaisit matkustaa? Nunu Nako. Luulen, että se on se saari. Joku niistä, joka on vaarassa hukkua. No mitä sulla on aina mukana, kun sä matkustat? Kirja. Mikä oli sun ensimmäinen työpaikka? Sauna shop. Mitä sä opit siellä? Mä opin, että kannattaa opiskella. Mikä on sun oudoin tapa? Se, että pitää yrittää vääntää jokaisesta sanasta verbaalia huumoria. Mikä on sun motto? Tänk på döden. Mikä eläin kuvastaa sua? Hevonen. Missä ihminen on pahimmillaan? Missä ihminen on pahimmillaan? Sodassa ja bisneksessä. Muistatko sä sun ensisuudelman? Muistan. Olisitko ennemmin poliisi vai baarinpitäjä? Baarinpitäjä. Mitä piirrettä arvostat miehessä? Lempeyttä.
Entä naisessa? Lempeyttä. Puku vai verkkarit? Verkkarit. Live-lähetys vai nauhoitus? Live. Lempinäytelmä? Farmi. Minkä kirjan luit viimeksi? Rakkaus niinku. Oletko kuunnellut musiikkia tänään? En. Mikä elokuva on tehnyt erityisen vaikutuksen sinuun? Manaaja. Ketkä on vaikuttaneet sun ammatinvalintaan? Malcolm McDowell. Milloin sä tiesit, että susta tulee näyttelijä? Suunnilleen nelosvuosikurssilla teatterikorkeakoulussa. Kenen kanssa sä haluaisit työskennellä tulevaisuudessa? Jussi Hiltusen. Missä elokuvassa olisit halunnut näytellä? Kellopeli Appelsiini. Ketä sä haluaisit näytellä? Pohjalaista maatalon emäntää. Ehkä Niskavuoren Hetaa. Mistä sä unelmoit? Rauhasta. Onko unelmat saavutettavissa? On. Milloin sä nauroit viimeksi niin, että tuli kyyneleet silmistä? Ehkä eilen. Mikä on vapauttavaa? Nauraa niin, että tulee kyyneleet silmiin. Missä asiassa sä oot luonnonlahjakkuus? Nukkumisessa. Lämminverinen, kylmäverinen vai suomenhevonen? Mä sanon tohon lämminverinen. Vaikka siinä ei tullut puoliveristä, mä olisin sanonut sen, mutta lämminverinen, niin jos bravureista puhutaan. Mitä sä teit tänään aamulla ihan ensimmäisenä? Mä pesin hampaani. Päikkärit vai pitkät yöunet? Pitkät yöunet. Yksi asia, mitä ilman et pysty elämään. Luontoa. Oletko omillasi? En. Miltä tuntuu just nyt? Monimutkaiselta. Hyvä poika vai paha poika? Hyvä poika. Jos Jumala olisi olemassa ja taivas olisi olemassa, niin mitä sä haluaisit Jumalan sanovan sulle, kun sä menet portista sisään? Ihan hyvä yritys. Ihanaa, Ville Virtanen. Kiitos.